Moro vaan. Olen katsellut tässä snookerin German Masters 2020 turnausta. Se ei ole noussut niin hyvätasoiseksi kuin etukäteen odotin. Kaikkein eniten minua harmittaa se, että Ronnie O'Sullivan ei ole mukana tässä turnauksessa. Syytä tähän en tiedä muuta kuin, että hän aikoo rauhoittaa vähän pelaamista. Ensi vuonna hän kuulemma aikoo pelata enää 3 turnausta. Ja se meille snookerin ystäville on aikamoinen pettymys, sillä Ronnie O'Sullivan on ollut se värilaiska niin hyvässä kuin pahassakin.